Clopin sen kertoo. Se on tarina miehestä ja miehestä. Ja he katsoivat raiskaa ja oli tuomari murmi. Hän pani. Avaa senkin, Monni Turpa! Vuodatit verensä viattoman monakirkon. Mulla ei oo mitään tekemistä tän kanssa. Vaan et saa sinä rahaa. Minut sidotaan tähän Ja Frollo antoi lapselle Vitusta minut tunnetaan. Nyt kerron saatana, miksi silmät kriston polttaa sieluani takallaan. En saa